sä olet mun kaunokainen. Rakkaus tuntuu tänä päivänä semmoiselta, että se täyttää lähes koko ihmisen. Ne yksinäiset aamut, niin kyllähän siinä kaipaisi semmoista juttuseuraa. Jorman jälkeen, niin en mä niinku kattelu ympärille, niin en mä nähnyt ketään. Mutta nyt mulla on pikkusen niinku silmät ruvennut aukeamaan toisella lailla. En mä ajattele ikää. Että mä vaan elän. Kuka sen tietää, minä päivänä verisuonikatkia päästää, kuuluu bingi. Olet minulle rakas. Kuten myös. Ota minut syliin, naura minut aamuun. Ja tiedät, että luonasi mä tulen pysymään.